Terve vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan suomalaisen Nord 69 Survivalin koostamaa lyhyttä videoesittelyä talviretkeilyvarusteista. Ensimmäiseksi käydään läpi vaatteet. Kumisaapas riittävän iso, jotta sinne mahtuu villasukka ja huopavuori sisälle hiihtorantilla. Liikkumisvaihetta varten vuoreton housu, jossa on sivussa ventilaatiot, että pystytään säätämään lämpökuormaa. Takissa tulee ehdottomasti olla huppu ja myös ventilaatiot kainaloissa lämpökuorman tasaamiseksi. Sisemmät vaatekerrokset suositaan villaa tai merinovillaa, koska ne lämmittävät märkänäkin. Hanskoina tulee olla riittävän iso rukkanen, jotta sinne mahtuu sisälle alushanska. Ja rukkasen tulee olla nahkaa, jotta sillä voidaan käsitellä vaarattomasti myös vaikkapa palavia halkoja. Alushanska sitä varten, että pystytään tarvittaessa tekemään myös hienomotorista asiaa. Vaihtopipo on oleellinen, koska pään kautta meillä haihtuu paljon lämpöä ja jos pipo on märkä, se tulee talviolosuhteessa ehdottomasti vaihtaa. Erittäin hyvä ratkaisu on kypärähuppu siihen päälle. Merinovillainen pipo ei paina mitään repussa ja lämmittää riittävästi kovillakin pakkasilla. Seuraavaksi koko ajan taskussa mukana kulkeva perusvarustus. Kompassi, jotta tiedetään ilmansuunnat, pystytään suunnistamaan. Yleistyökalu, jossa on hyvä olla pihdit. Lamppu, otsalamppu ylivoimaisesti paras, koska se jättää kädet vapaaksi muita töitä varten. Tulirauta toimii märkänäkin. Pystytään aina, vaikka pudottaisiin jäihin, tekemään tulet. Rautalanka, erittäin hyvä, kevyt, monikäyttöinen varuste. Pystyy korjaamaan tarvittaessa rinkan tai vaikka suksen siteen. Eikä paina mitään. Ja hyvä puukko, jonka tulee olla rakenteeltaan niin sanottu full tang, eli ruoto kahvan perään asti, jolloin veitsellä tai puukolla pystyy myös tarvittaessa vääntämään. Puukon tuppi voi olla joko vyöhön ripustettavaa mallia tai talvella erittäin monikäyttöinen tapa ja järkevä tapa kantaa veistä on klipillä, jolloin sen saa aina päällimmäisen vaatekerroksen taskuun. Seuraavaksi ruoka- ja juomahuolto. Aloitetaan juomasta. Termospullo ja aina villasukkaan pakattuna, jolloin saadaan huomattavasti parempi lämmöeristys. Jos termospulloa ei ole käytettävissä, peruskenttäpullo ja taas villasukka. Kokonaan huolellisesti korki yli vedettynä, niin saamme nesteen pysymään sulana myöskin muovipullossa. Ruoanlaittoa varten joko pakki tai trangia polttonesteellä, ei kaasulla, koska kaasu ei toimi talvella. Seuraavaksi yöpymisvälineet. Majoitteen rakentamista varten saha.
lumilapio, parakordia, sadeviitta, josta rakennetaan laavu, makualusta, joka eristää meidät maaperästä. Suositeltava on malli, jossa on liepeet. Makuupussi. Seuraavaksi käydään läpi muita tärkeitä talviretkeilyvarusteita. Istuinalusta. Aurinkolasit lumisokeuden estämiseksi. Reppu, jossa on asiallinen lumilukko. Ja mielellään mahdollisimman vähän tai ei lainkaan vetoketjuja, jotka jäätyvät ja hajoavat talvella. Henkilökohtainen ensiapuvarustus, jossa tulee olla vähintään kiristysside, paineside ja avaruuspeite.